Näin oikein loistavaa sunnuntai-iltapäivää. Sunnuntainakin tänään yksi liigapeli luvassa, nimittäin Vaasassa Sähkö Areenalla pelataan Sportin ja Saipan välillä. Saadaan siinä sitten vaihtokin suoritettua, mutta sitten syöttö menee kyllä harakoille. Se on kohta 6 minuuttia takana päin ensimmäistä erää. Ei vielä maaleja, 0-0. Sport Saipa, kun Bau pistää hienon passi taas tuonne maalin kulmalle. Hyvin siellä on kuitenkin vielä Salomäki pidettynä edellisestä kentällisestä. Bau vääntää kulmassa. Hän erottuu kyllä tuolla isolla koollaan. Siellä on päätä pidempänä tuossa melkein muita miehiä. Nikkanen, Fortier, Kivenmäki. Siinä on siis joukkueen 3 parasta pistemiestä. Samassa kentällisessä Oskari Hult nousee. Sen jälkeen Stroka auttamassa. Hultin syöttö Häkkilä. Nyt on Häkkilällä tilaa. Sieltä Häkkilä hyvä veto. Karhunen hukkaa vähän kiekon. Ei pääse vieläkään. Ai mikä paikka tulee vielä Oskari Hultille. Siinä on 2-3 paikkaa Sportilla iskeä tuo 1-0 maali, mutta nyt ei ole kyllä onnikaan mukana. Sitten vielä jatkuu painostus. Siitä lähtee hyvä veto vielä ja Karhunen mukana, mutta oli lähellä kyllä. Olipa hyvä paikka ja Karhunen sai vähän sinne, se pomppasi sen selän taakse, mutta sai sen verran, ettei mennyt suoraan maaliin ja tästä tulee varmaan uusinta. Tosi hyvin tulee sisään, haki syöttöä vielä ja... Oi, Jalmarssoni oli siinä ja Oskari Hult vielä. Joo, siinä kyllä hyvin taisi olla Niinisaarikohan siinä oliko... Saipa päätyy, niin maalin takana Salmiselle rauhoitetaan. Sinne tullaan Salmista häiriköimään. Nyt tulee hyvä iskupaikka täältä. Siellä on Kuuslo mukana Salomäki ja Salomäki yllättää. Nyt tulee todella tarkka veto ja se yllättää Kerkolan. Miikka Salomäki vie tässä Saipa 1-0 johtoon. Joo, Salomäki leikkaa tuohon keskelle. Eka näytti vähän, että sitä tulee 2-1, mutta saivat täytettyä Sportti 2-2 hyökkäykseksi. Viivalla odottelee Airola, Nikkanen menee tuohon maaliedustalle hakattavaksi, sitten löytyy Kivenmäki oikealta. Kivenmäki, nyt oli vähän sokkosyöttö, sieltä löytyy Airola vetopaikka ja nyt Airola pussittaa. Nyt kun hän saa taas yhden hyvän paikan, niin nyt se uppoaa. Joo, erittäin hyvä maski Nikkaselta maali edessä. Nyt ei Kerkola näe kyllä yhtään. Joutuu just todennäköisesti, katsotaan hiastettuna, kurkkaa väärältä puolelta, jolloin Airola hyvin ranteella toimittaa tuonne kilvelle puolikorkea. Siinä oli kyllä hyvin maltilla pelattu YV. Ja nyt lähtee Sport hakemaan sitä kumpparisen rikkomista, ylivoimapeliä. Nyt ainakin olisi mahdollisuus pelata se jopa täydet 2 minuuttia. Toki joukkueen kannalta ideaali on, että siihen menee vähän menee tyhjiin menee. Se on sitten kuitti. Sieltä otettiin tosiaan veskari pois tässä kohtaa ja tyhjiin homma selvillä. 3-0 Brian Kramer käy iskemässä sen sisään. Se oli sinällään varmasti ihan hyväkin veto Jussi Tapiolta ottaa veskari pois tähän, mutta Karhusen maalin taakse viimeinen minuutti on jo hyvässä käynnissä. Täältä tulee Saipa hyökkäykseen. Hyvä paikka siihen, mutta oi, kyllä. Olipahan loistava. Ihan sinne yläseen vielä Emil Kuusla käy sitten pamauttamassa. Oli komea. Hieno esityö Kivihalmelta tulee ja tuossa näkyy se hänen luisteluvoima tulee tuota alueelta ja siinä vähän käy Sportille, että huokastaan kun päästiin 5-5 ja nyt katsotte tuossa kaikki pelaat seuraa Kivihalmetta. Taitaa olla 0-peli. Kyllä se taitaa sieltä napsahtaa Karhusen ensimmäinen 0-peli nyt sitten Saipan paidassa muutaman sekunnin päässä. Se on vielä tulee Jalmarssonin veto, ei ollenkaan huono veto, mutta menee vähän yli ja se on sitten siinä 4-0. Saipalle tänään tyylipuhdas esitys Vaasassa 3 pistettä Karhusen.